tästä. Aika paljon valoja. Haluatko sanoa jotakin? Ei mitään, tää on löpö. Joo, mitä se on löpö. Kelloa mitä tapahtuu, tää on löpö. Ei ollut näin kirkkaat valot mulla. Hei, Rakki Sakki, Lahjomaton Miro, antakaa iso käsi. Olen etuoikeudessa, kun ottivat minut mukaan. Saanko tämä vähän löpöä? Ota löpöä. Kohta se lähtee. Anna löpö, anna liekki, anna tahti tankkiin. Mansukin siis vain mielipide pankki. Systeemi
that's what I'm at.